Koetaan 100 litraa taas painaa. Ja lunta sataa ja ajellaan vaikka veneellä sit, jos ei mitään muuta keksi. Niin vielä se menee. Kiertää tuonne toiselle puolelle. Ja nyt näyttää hyvän vähän valoa. Näistä vaan ajellaan joulukuussa saakka veneellä jäällä. Tääkin on jo toinen akullinen tässä näin. Mikan patti lepää. Vähän rupesi tuulemaan ja lunta satamaan. Tässä näin. Jos kynnät lyö jäihin. Talviurheilulaji. Paikkahan on siisti. Kyllä rupeaa olla niin kylmää, että